Hirvee. Juomatehtissä olisi ropisana reset slementines. Eli puristettuja lementtiinejä pitäisi olla. Vatkataanpas niin ensin. Noin. Ja sitten muovia pois. Ja puteli auki. Ihan hyvä tuoksahdus. Kokeillaan, onko makukin hyvä. Oi. Tekipäs se hypyä. Joo, kyllä tässä lementiini maistuu. Oikeinkin maukasta, virkistävä juoma. Joo, tällä minä voisin arvosanaksi antaa 4/5. Oikein maukasta oli. Noin, hyvät päivät kaikille. Se on morjes.